dance, we kiss, we schmooze, we carry on, we go home happy. What do you say? Come on. Mic on. Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Ja hyvää uutta vuotta. Ai voi. Oi voi voi voi. Tästä on tämmönen pikku perinne jo. Koronan vuosien aikaa varsinkin. Hercules! Eli uuden vuoden yönä. Uuden vuoden striimi. Kaikki tonne sohvaalle nyt olkapaa, kenne ensi jouluna sitten sieltä sohvan alta jostain hakea. Ai ei. Mulla ei mitään kameraa pitänyt olla, se piti alun perin kuvaamaan mun skumpapulloa, mutta täällä on pikku twisti. Pikku twisti tässä näin nyt kuitenkin. Nimittäin. Mulla on Discordi tuolla taustalla. Meillä on vähän poikien kanssa ollut tämmönen uuden vuoden Discordi meininki päällä. Mä otan muuten sieltä pois. Haloo, hyvää iltaa. Uuden vuoden Herkules on alkanut. Ei kai viski, ei oo viski ei. Täällä on vähän skumppaa ja täällä on. We'll take it from here, darling. Täällä on vähän olutta ja täällä on vähän. Täällä on vähän sherryä täällä, mutta ei viski, eikä viskilkaan läträämä, herra jes. Mutta hyvältä tai ookaan, hyvältä tai jake. What a bro, missä muu hieno? Tuo. Ai ai. Katsotaan. Ja tämän vuoden vitsi on, että siellä taustalla vaan juputtaa Pokemonin toi Diamond Pearlin Game Corner -biisi ja superkyväiltä ja purtyväiltä. Kunnon reivit, jep. Ja mä lupaan, että 3 minuutin biisi tulee soimaan tässä koko tän ajan. Se on mitä mä voin luvata. Hyvää iltä kaikille. Ja hyvää uutta. Ja kippis. Ai ei. Ja mä pelaan tän nyt opsin tältä esikatselun ruudulta, että mä en näe sama mitä te. Et mä en pelaa telkkarista, mä näkin tän normaalisti. Ei. Mä pelaan opsin esikatselun ruudulta, kuulen ja näen sama mitä tekin näet. Eli tämän Raven biisin ja David on huudon kuunnaka. David on näin. Ai vitsi. Ah. Mitäpä? Hyvää iltaa vaan kaikille. Mitä kuuluu? Yhteys katkaisu chattiin nyt please. Onko se jotain Twitchinkaan ongelmia vai? Tiedätkö, mun piti tää tehdä anyway tänä vuonna, mutta aikaisemmin vuosina teillä on noin pikkuja ollut tullut totti sieltä huudeltu aina, että Kalava striimaa jotain. Ja nyt tänä vuonna piti tehdä anyway. Mut Ooka onneksi laittoi parikymmentä minuuttia sitten, että hei, tuleeks Herkulesta. Niin mä voin syyttää Ookaa tästä nyt kuitenkin. Et vaikka menisin tätä anyway, niin nyt tän Ookan syy.
käytän nyt mun headset-mikkiä. Syystä, että siellä on Discordissa päällä. Discordissa päällä, mutta vaikka he menivät kuvaan raketteja tai jotain. Joo, syyttä. No siis aikaisemmin vuosina mä oon syyttänyt sua tai jotain muuta. Ketä ikinä on mulle yhden lukkan, että kai tulee striimiä. Mä en muista, onko se ollut OK aina vai onko se joku muukin ollut välillä, mutta syytän siitä silti. Kai te kuulette biisin. Se on tärkeet, että kuulette biisin. Sen en mä muusta välitä. Se pitäis kuulla ja äänetas on muutenkin fine. Ja Sir AFK, morhe moro. Morjesta morjesta. Kuuluu sen, hyvä juttu, hyvä juttu. Kuule liikaa, onko se liian kovalla vai? Joo, joka vuosi lisää filtreitä. Nyt kun mä edes näen noita varjoja tuolla. Liikaa filtreitä. Ei ole tuttu, että näin paremmin, se on nyt puska edes. Joo, joka vuosi lisää filtreitä sun muuta, niin. Mä eka... Vitsi. Mä pistin tuonne otsikkoon itseessä. Tuonne, että välkkyy valoja, mutta alunperin tää oli... Tää opasit oli vähän liian korkea, tai liian matala oikeastaan. Tai silleen korkea nimenomaan. Koska se näytti täältä. Mä vähän laskin, ettei ketään saa mitään kohtauksia. Ei se näin korkea ollut sen tää kysymys. Kyllä tää on varmaan hyvä. Reijä, oh! Sieltä kuuluu Wundermaa taustalla. Tää on tosiaan muistuksen teillekin, täällä on striimit tosiaan täällä. Varokaa hävyttömyksien kanssa, mutta... Eli poliittista keskustelua ei käydä. Ei poliittista, eikä uskontoa, eikä mitään, mistä mä saan saada bännit. My hi. Mitä mieltä sä olitkaan tuosta Spider-Man-elokuvaa? No, eikä spoilereita leffoista, mikä tässä lista saman tien, mistä ei keskustella. Hail Satan! Toi on ok, toi on ok. Ja purettiin... Kakkone kuuluu Zetan Satanista. Ja niin sekin, Mr. Satan. Herkules Satan. Mä voin puhua tuntea kuule Dragon Ball Zetan Herkules Satanista. Se on se oikea sankari. Ilman Herkuleja ei olisi pelastettu maailmaa. Koska Buuta ei olisi voitettu, ellei Herkules tullut väliin siinä huutamaan sitä, että hei, antakaa Gokulle voimaa. Joten Herkule on sankari. Vegeta yritti ensin, mutta Vegeta suututti ne kansalaiset. Koska se oli Vegeta. Mutta sitten Herkule puhuu, niin sit ihmiset on voimaa Gokulle. Eli Herkule päästi maailmaan. Pitäis katsoa tämän vuoden koodi valmiin. Mikä koodi? Hetkinen. Mikä se koodi? Jaa niin joo. Et päästä, kun viime vuonna ei päästy Herkusta lävitte. Mitäks sä meinat? Piti hakea koodia kesken pelin. Silloin vähän oli laitettu liikaa skumppaa ja mä voin sanoa, nyt on vähän enemmänkin skumppaa kuin viime vuonna. Et saa nähdä kuinka käy. Mikäkin tämän koodin, joo, mä tajusin. Nyt on näyttö vähän enemmänkin, että... Saa nähdä kuin käy, koska mä en tällä hetkellä katsonut peli yhtään, mä oon vaan hakon nappe. Mut niinhän mä yleensäkin pelaan videopelejä. Ja tää diskovalastus, se ei ainakaan auta asiaa. Tuo Deviton huutolle, se auttaa aina. Käsi jää sun keskittymään, niin let's go. Miks tää näyttää Vegasilla, niin? Niin. Kerro meille, Doug Walker, miks tää näyttää Vegasilta.
mä imitoisin, mutta mä en pääse niin kimeeksi. Värimaailma, se voi olla, siis, mä luulen, että tää vielä lisää sitä vegastunnelmaa, tän hetkinen tää filtteri. Ai vitsi. Mitä mä teenkään? For the memes. Muista käyttää päätäsi. Mennään, se on vasta kolmas kenttä. Kyllä. En mä tuota tarkoittanut, mutta okei. Muista löytää Herculade. Sekin muistetaan. Herculade. Ja kaikki kirjaimet. Et me saadaan vähän Megarasta kuvia. No niin, hyvää uutta vuotta kaikille. Hyvää uutta. Oi, Penakin tuli paikalle. Hyvä uutta vuotta. Täällä on, hyvä, ja Penakin kiitos, muistutus, kiitos. Täällä on nyt striimi tosiaan päällä, että varovasti sitten kaiken. Että tänä iltana meillä me ei olla fasisteja eikä rasisteja. Eikä me olla muutenkaan, tietenkään. Anteeksi, mitä? No niin. Mutta ihan tämmönen jo muuten vaan muistutus, että... No niin. Että mulla olis vaakeni sillä. Ei ku... Ei, mä tota... Mä otin tota... videokuvaa noista ilotulitteista. Aaaa! Voisin laittaa tänne, niin katotaan. Laita ihmees. No täällä kyllä on varma, että oliko se vene, joka kumminkin hyökkää. Herculade! Se on pojat, et... Se on... Mennään palaa. Mä rajalle täytyy mennä. Jaha. Muija soittaa. Muija, no niin. Nyt täytyy katkaista yhteen. Okei, okay, joo, tää on. Vau. Wow. Tilanne on vakava. Kyllä. Tää ei, battle table kerro mitään. Sano vaan. Pena olis pitänyt vaan pyytää, että se olisi tullut katsoa striimiä, niin. Au. Mut joo, tää ei Apple Marker on mitään, mutta chatti ymmärrä, kun mä sanoin, että Penankaan pitää varoa samalla tavalla kuin Artsinkaan pitää varoa. Et... Voi tulla yllättäen jotain. Hercules! Ai et. Oho, mulla on L välistä. Oh well. Se on kun mä en oo looseri. Niinkun L, niinkun tiiäks sä. Alien in your forehead, niinkun Shrek. Niinkun se biisi. You know. Kalava keskity! Joo. Tää biisi. Mä olin huolissaan, että tää biisi ei oo siinä remakeissä. Koska siinä ei oo Game Corneria, koska lapset ei kestä uhkapelejä. Mun oli tehnyt sit joku uuden kaupa sinne, joku muotikaupa. Missä soi tää sama biisi. Herku ES. Oh, mä sain kertoa vuotta. Se ei tehnyt mitään tämän aikaa, mutta se hyökkäs mun kimppuun. Hävitöntä. Oi vitsi. Herculade! Voi. Ehkä... Mä oon nyt 2 aikaisemman vuotta tosiaan pitänyt uuden vuoden striimi, mutta... Toivotaan, että ensi vuonna ei enää tarvi. Tästä on hyvä tämmönen loppu tälle trilogialle.
Et ensi vuonna pääsis jonkin oikeeseen juhliin, ei ku. Vai onks tää mun kirous pelaa aina Herkules, joka... Patsi, mä pelasin ekan vuonna, pelasin Little Nemo. Viime vuonna pelasin... Oi, katsokaa Devitto. Kato hetki Devitto. Katsotko se vetää? Eli niin kauan kuin Kalavan uuden vuoden streamit jatkuu, niin kauan korona jatkuu. Jep. Joten sori vaan, korona tulee jatkumaan pitkään. Ai ei. Herkue! S-säkin jäi. Kato, noin mä kärin kaikki. Mut Herkuleksen saa enemmän fiilistä. Jo, siis, mä mietin, mulla on siis kolme vaihtoehtoa. Herkules, Little Nemo. Ja mä mietin jopa Kingdom Heartsia. Kingdom Heartsia mä olisin pelannut vaan niinku, apotikun tunnin, kiparukai kutskeneet. Tää sama efekti olisi ollut taustalla. Musiikki olisi soinut taustalla. Mä olisin vaan niinku, se olisi ollut se vitsi. Mut sit mä mietin, kun pitäis pelaa Kingdom Heartsia, niin mä en pelannut sitä. Älä nyt on negatiivinen. Apo, haluatko sä... Wunderma, haluatko sä kertoa meille vähän Kingdom Heartsista? Kerro mulle hyviä syy siitä. Niin mä vastaan niihin. Sä oot kuitenkin pelannut ne. Niin mä oon pelannut. Niin. Mutta mä dikkasin vaan tarinasta. Okei, okay, mä voin tartua tohonkin, koska... Dikkasikö tarinassa? Mistä tykkäsit tarinassa? Siinä kun me päästiin siitä Disney-maailmoista eroon ja päästiin sen oikeeseen tarinaan kiinni. Okei, okay, okei, okay, mä oon samaa mieltä. Koska... Kaikki Disney on filleriä, mikä on ihan perheistä, niin. koska kun peli on Disney-maailmoja, niin... Kaikki Disney-maailmat on fillereja tarinassa. Niin... mitä vittua? Se vie vähän pointti siitä. Ja mä sanoin, mä voin tottua mihin vaan. Koho, kaikki hyvät. Ei ooka, ei. Koho on syllättynyt, se on syllättynyt joo, mutta... Mä mietin sitä oikeesti. Se on ollut aika läppä. Mut kun sitä olisi oikein pitänyt pelata sen takia. Niin. Hei, tuu vaan pelaa Final Fantasy. Mä oon pelannut Final Fantasy. Se oli ihan hyvä. Siinä asti kunnes piti pelaa muita ihmisten kanssa. Tai siis, siinä kun se pakottaa kestää enemmän. Tätäkin meidän pitää tehdä lössille se oma tiimi, niin sitten ei tarvii miettiä ulkopuolisia. Meidän pitää tehdä oma privat serveri, niin sit mä voin harkita. Mut sit siellä ei ois kissatyttöjä eikä puputyttöjä. Aapo, mä oon siellä. Mä oon todennäköisesti pelaan kissatyttönä. Niin, mä pelaan puputyttönä, mutta niin. Tarvitaan lisää. No, ei, no tarvitaanko. F4, joo. No, chatissa on yksi F14 pelaaja. Furretti siellä. Ja siis tosiaan, Furretti täällä Wundermaa, joka huuteli, niin hän pelaa myös sitä. Niin sanottu Vovi-pakolainen. Niin, Vovi-pakolainen kyllä. Siirtyi Vovista F14. Siis se oli ihan, siis mä tavallaan tykkäsin siitä, mä tykkäsin maailmasta, mitä se yritti luoda. Kun mä vitutti vaan, kun se tosi hyvin. Joo, mä tykkäsin siitä. Mut kun mä vitutti, kun se yritti luoda niitä, tai siis kun ne tuli liikaa monipeliin tehtäviin. Joo, ne on ne luolastot ja trialit, mitkä siinä tulee aina. Niin. Ne on kun... ne pakollinen monipeli ja niin. Muutenhan kaiken voi tehdä yksin. Niin, siis sepä, mut kun mä haluaisin tehdä kaiken yksin. Niin se on vasta Shadowbringers, kun sitten eteenpäin pystyy oikeesti tekemään. Joo, mutta siinä about 50 levelin kohtaa, alkiin nykyään ilmaspeliversiossa, niin se alkoi puskea niin kun... just nyt pakollisia monipeleitä läpi. Voi haittaa, että se tulee silloin tällöin niitä, mutta kun oikeesti monta putkeen, joku 3, 4, 5 putkeen niitä, niin se vitutti vaan tosi paljon. Joo, ja se taas ottuu siitä eteenpäin. Varmaan, mä uskon sen, mutta mä en vaan halu tota vaihet kokea. Mä en halu pelaa sitä vaihetta, että mun pitää pelaa niitä monipelejä.
niin kaikki, niin kaikki Final Fantasy-meterit sanoo, että kunhan pääsette siitä Red Reborninista eroon, niin sitten tulee tosi hyvä. Joo, mä Red Reborninkin on tosi hyvä jo itsestään. Mä uskon sen, mutta mä vaan en pysty. Kun mulla on vaan niin ahistava oikeesti se Team Etsintävaihe. Musta on, mä vihaan sitä vaihetta. Ei mä voi kertoa käydä sut läpi, ei tarvi miettiä. Ei se oo siitäkään kiinni. mä oon vaan vituttaa se koko prosessi. Miksi mä voin vaan pelaa yksin sitä vitu peliä? Herkulla se runi, mut kerää kaikki vokaalit ensi vuonna, joo. Euwe, joo. Konsonantti resu. Vuhu. Mä en huomannut katsoa, mitä mä keräsin, mutta mä uskon teitä. Centaur's Forest. Voi. Enempä se kumpapullo. Papa, tuolla se on. Wow, ohja menee tippua. Pitäis vaan vielä se toinen Extreme Trail vetää läpi, että saa sen toisen ratsun sieltä. Ja mikä ratsu? Uusi ratsu tippuu ihan Extreme Homolta. Niin. Ah. Toisen mä sain jo. Munkki, 97 rollia. Ai vitsi. MMO monipeli No Can Do. Mutta Ooga, tässä on just se, että mä tykkään MMO-peleissä just sen maailman takia. Mä tykkään, että siellä on niitä muita ihmisiä. Mutta ei tykkää niistä, että joutuu olemaan niiden ihmisten kanssa. Joo, siis mä tykkään siis, siellä on ihan erään tunnelma kuin niinku missään muussa videopelissä. Että siellä on se MMO-meininki. Kun mä en halua pelaa niiden kanssa. Mä tykkään, ne on siellä, mä tykkään, että ne luo sen tunnelmisen maailmaa. Mutta mä en halua pelaa niiden kanssa. Kaksinkäsin, no siis Ooga... Täällä on... Skumpa. Sherryä. Ja olutta. Se on 3 kättä, mutta... Onneksi mulla on... Menee johdot jumiin. Koska tulee Herkules 99, niinpä. Milloin tulee ja Herkules MMO, joo, molemmat. Mutta Herkules 99, sen mä haluun. Mä mietin, mitä ne hyökkäys olisi muihin, että aiku tappaa tuohon vitun lepakon. Ja tämä lepakko tulee toisen ruudulle, niin... Se olisi itse asiassa aika siistiä. Tai tämmönen vitu ryömäri. Ven pois. Noin, kiitos. No, minä mä meninkään. Voi saada vettä? Joo. Ooga. Mä tiedän kyllä. Not my first time. Joku Mahjong-pelailija rupesi pelaamaan F14, pääsi pelaamaan Mahjongia Cold Saurissa. Oli kuulemma harvemmin hyvin toteutettu. Ai jää, okei. Okay. Lähettää haadeksia kaikille. Sitä myös kalvaa puhuin, että seuraavissa penalaneissa voit tehdä sen Cold Saucer niinku turnajaiset. Siis, jos me pelataan... Kuka kerää eniten rahaa niistä minipeleistä, niin voittaa sen turnauksen. Mulle riittäisi ihan se korttipeliturnauskin. Sekin voi olla yksi. Se oli... Mitä vittu mä teen? Mä oikeesti katsoa video. Mä siis varmaan katsoa Herkulasti koko streamin aikana. Mut nyt pitää oikeesti varmaan katsoa, että mitä mä teen. Tää menee vaan kun nappee. Okei. Mihin mä menen? Kirja meni siis blind playthrough. Jep. Mistä pääsee liikkumaan? Come on, dude. Ei nyt tätäkään. Kyllä nyt tän tuli Jorpakölli oli. Spikeli, hyvää iltaa. Spikeli, eikö tää joku sun bravure-pelejä? Eikö se ole yksi juonpeli ollut tästä? Mä muistelisin näin. Siis mun mielestä mä painoin tästä aikaisemmin, mutta ilmeisesti en.
tässä ei kyllä pääse muualla, mutta ehkä mulla sama on ollut täällä. Mä olin hätäisen ja painannut panneskelu. Sinänsä hauska, ite just viime uutena vuotta vedin tästä juon peli. Joo, mä vähän muistelenkin jotain tommosta, joo. Niin joo, aivan, mä tajusin just. Älkää naurko, älkää naurko. Mä en yks tarvi mitään juo peliä, näköjään. Pelon peli napaut 100 kertaa ennen lävitte, mutta ei kaikkea voi muistaa, hei. Mikäs dungeoni täältä tulee tänään? Dungeoni? Joo, mä olin menin rulettiin. Olet 10.5.5 lonkeroa mennyt, mut ei oo yhtään kännin olo, kun paukku niin kovin korvissa Salon torilla joka puolella. Mutta pakko sanoa, että on kiitollinen, että yksi ei tullu Rutoaan päin. Yksi padoissa saatana laatu viimeisen jälkeen oli isompi. Isompi oli viime rakti. Okei. Salon torilla. Olin... Pensin on pari viikkoa sitten, mutta... Joskus joulukuun alussa. Olin tuolla Salossa kans pyörimässä. Kävin yhden penassa. Bar penassa. Penasta puheen ollen. Penasta puheen ollen. Tuulee ja puut heiluu. Ai kato, se tuli. Penä saapui paikalle samaan aikaan. Tiesitkö, että kun tuulee, puut heiluu. Deep AF. Au! Ei koskaan noin paljon rähdyssä vuosin, okei. Tää on tosi hyvä keli tällä. Ei oo liian kylmä, voi ampua raketteja. Mä en oo kattonut ulos koko päivänä, mä en tiedä, mutta... Mä uskon sua. Joko Pena pisti uuden talonsa täyteen räjähteitä ja... Kyllähän räjäytti se täysin maantasolle. Paskaksi palaa. Saatana. Oho! Vahinko! Mites vakuutusyhtiö? Oho, opsista keikkaa. Tää on nyt juttu, mitä tapahtuu velittömästi pikkukylistä. Alsa 3 PV sitten meni täys 0.5-6 viinakot absintia. Ai vitsi. No, sitä sattuu. Ja me vielä tonne ehtinyt laittamaan noita videoita. Seuraava elukäteen. No, se on oikein spikäli. Hei, mulle muuten... Taisin juuri, ettei näy tuo chatti tuolla... Streamissa. Korjan asian. Mä enää näen tonne ruutuun. Tilanne on vakava. Ei, se on toi browser ja add existing ja tuo... Hei, koska me jatketaan meidän Secret of Manaa? Wunderman meillä on... Jatketaan vaan. Se on vaan ollut breikillä, mutta... Pitää... Se on tämmönen projekti. No niin, nyt näkyy striimissä chattikin. Sehän kuten valmiiksi täällä taas. Terve taas Ouka. Siis mä kurkka, millä me valittiin
Milloin pelattiin? 2018. Joo, 18. Mä en edes tarkasta. Mä veikkaan, että 18 aika siihen suuntaan, joo. Oliko se just helmikuu vai oliko se joskus ennen se oli päästä? Joku, se oli joku, olisiko joku vappu tai joku tommonen ollu? Niin. Tais olla juu. Katoin kanssa Kiltun kanssa maratonia Full Metal Alchemist Brotherhoodin. Siinä meni 24 tuntia ja 32 minuuttia ilman unta, kun se poistui Netflixistä kun vuosi vaatis. Okei, okei. What? Okei. Se on... Mä en tiedä, onko se YouTuben puolella, mutta ainakin Twitchin tallenteissa löytyy toi... Se meidän yhteinen striimi. Se on harvinaisia, kun mä oon vähän tämmönen Lone Rider. Niin se on harvinaisia yhteistriimejä jonkun kanssa. Niinku tämäkin, tämä on myös. Kaikista harvinaisia on kyllä se meidän kännistriimi, missä oli niinku reissun jälkeen. Mä en muista mikä reissu se oli, mutta kun päätti Altered Beastiin. Se oli kyllä aikamoinen. Se oli ihan baarin jälkeen. Se oli baarin jälkeen, joo. Se oli täysin semmonen random päähänpisto. Kyllä siinä mietti päänsä puhki, kun pelasi sitä amerikkalaista jalkapallon peliä. Joo, siis se alkoi siellä, me pelattiin erään ystävämme kanssa. Pelattiin Altered Beast ensin. Sitten myöhemmin pelattiin herra Wunderman kanssa Master Systemiä. Aloitin sen jenkkifutiksella. Me pelattiin myöhemmin myös Side Pockettia. Mulla löytyy ne tallenteet jostain tietokoneen. Missähän ne upattuna ne ei oo missään kyllä ei oo. Power up! Power up! Jep. Olloho. Chat jos katoaa, mutta korjaa sekin. Onko Wundermaa ehtinyt katsomaan Ranking of Kingsia vielä? Mikä hitto se on? Niin, mä menin kyllä samaan, mä en kehdannu. Ranking of Kings. Uusi animesarja. Noniin, nyt chatti ei katoo sieltä. Mutta katoin Jallusten kori. Miten ei selvolla vieläkin? Aa, nää vaan sellaiset korit Jallulla. Oho, mä kuolen, hups. Eikö ei Jallu korea, juu. Anna mennä vähän. Mä olen vielä vasta kolmas kenttä, herra jets. Eikä koe kyllä tää biisi vielä. Ei kyllä näytä yhtään tutulta toistaiseksi nähy olla. Tänä vuonna ei tullut paukuteltu yhtään rakettia, mutta mukavassa seurassa Kouvolan mailla. Rankings of Kings on ollut mulla mielessä, mutta ei tullut etittyä, mistä sen saisi katsottua. Ei tainnut Crunchyrollissa olla. Okei, mistä se Kalle on sen kattonut? Mä. Vai onks se Netantila? Netantila. Mahdollisesti. Okei, joo. Ei siitä sen. Kalle, tärkeämpi kysymys. Jotarun uusin kautta. Oh! Sekin oli kyllä yllättävän hyvä. Se oli hyvä. Se on vaan oudosti ne nyt julkaisee, ettei tuli tuommoinen 15 jaksoa vai mitä niitä tuli. Oliko se harvasta, kun tykkään Jallu sellaisena ainakin omiin frendein kanssa? Eikö se Jallu olisi parhaimmillaan semmosena? Ainakin, no, Jallu on erilaisia. Kakkosjallu oli niin herkku, mutta se oli semmonen limited edition. Hercules! Netantilan top 10 osata on jettä, ai vitsi, mä... Netantas puheella... Saadaan päivä Fraser... viittaus. mulla on kaikki Fraserit Netantilasta ladattuja, niin... Katselin Fraserin
ton uuden vuoden jakson tänään. Road Warrior Season 7 jakso. Te ei tarvi välittää, mä teen, te pyörittele silmittelyä siellä Discordissa, mutta tää on tärkeetä. Tää on tärkeä mainitsen, mä katson Fraseria. Mä en ole varma, mutta mun mielestä animen lataaminen, tai supattujen animejaksojen lataaminen ei ole laitonta välttämättä. No, vitu laitonta. Mä en laitollinen neuvo. Niin, joo, toi on tärkeä mainita. Tämä striimi. Tää kuulosti, tää se pitää muistaa, että ollaan laittomalta. Tää on aivan vitun laitonta. Se pitää muistaa, että me ollaan Limeviren lapsia, että totta. Livebarista saa tulla hyviä elokuvia tai pornoa. Tai kumpaakin saa. Aapo, Limevire ja Emulle. Hei, Emulle oli ennen Limevireä. Niin. Ja silloin sai kaiken ladata. Latasit enimeni Edmailin, no sieltä tuli Edmailia vähän eristä kulmaa tota noin. Jep. Sanotaan, 8 eristä kulmaa tuli tota noin. Mailia tota noin. Hei! Tää bossi, kuka tää pelas? Onks se erää kun pelas? Kuka tää pelas tätä, kun ei mennyt tajuta bossin pointti? Tähän on kun nyrkkiä vaan lyö saakeltiin noin. Ei oo nyrkkiä kun lyö. Mä muistan vaan, että joku ei teistä, mutta joku striimituttu yrittää piestä, mutta Okei. Ei oksa nyt pitää hyppää selkään. Niin, se on juu. Olisiko se erä? Sitten ei ku ei vielä. Ei. Mulla on tuo ajatus. Okei. Jiha. Miten mä oon kolmas kenttä, jos mä oon pelottu koko tunti? Tää on näitä juttuja. Ei saatana. Ai. Sitten. Jiha! Olen ja vielä. Ja kuninkaan nyrkki. Kuninkaan nyrkkyy. Okei, yksi vielä. Ei vielä, yksi vielä. Persi. Yes. Ja sitten. Jaha! Ja sitten se kuninkaan nyrkki. Kyllä. Mennäänkään vähän virtaa vähän Mekaralla. Okei. Nylätä! Nyt! Noin! Jumalauta! Noin. Tuosta. Ja kuninkaan nyrkki. Yes. Sörryä. Vähän sörryä. Ja tuosta. Kyllä herkkuudessa kovaa ja... Niinkun rules, niinkun, hei, rules. Noin! Noin! Näin! Kenen se muuten on jo? Ultis. Mä olisin arvannut ultis, mut... Olisin arvannut oikein. Hei, voi kerrankin varmaan kattoo. Yleensä mä uskon kattoo näitä, koska täällä on tulis copyrightit, mutta nyt kun mulla on nää effekt päällä, niin näitä uskotaan kattoakin nää. Mistä Disney Plusasta herkkulasta pyörimään taustalla? Joo. Paitsi Disney Plus varmaan käräyttäis jostain ja tuli suunnilleen oville, KGB tuli oville ja tappais musta, jos mä tekisin sen noin. Ei, mä haluan, että tää striimi tulee Disney Plusalle näkyviin. Hei, ne palkkaa sut. Joo. Me tarjotaan 1 000 000 käteen. Lapsi ystäväli. No. Niin. Oliivi mainittua. Big Olivi, joo. Nyt ollaan isossa Olivissa. Baronilta kellomyyjiä. Tahankin, niin varastaa kaiken. Saatana. Vittu kellomyyjä, perkele. Mikki doesn't approve. Jep.
Herkulee! Se on itse asiassa, kun se on, se juoma, se on Herkuleid, niin se juo sen, niin se sanoo Herkuleid. Kuinka oljo maksaa Herkuksen miakka? En muista, pitää kysyä eräältä. Se on eri peli. Mä veikkaan, että nää Discord-tyypit ei tiedä, mutta kyseessä tosiaan on. Kyllä. Toi. Mikä sen pelin nimi on, heräis? Kingdom Hearts? Ei! Olympus, joku Olympus. Jotain sinne päin. Hyvä peli kyllä. Se on vähän niinku Zelda 2, mutta paremmin. Niinku gameplayltä. I'm gonna Herculate tonight. Aww. Positive mental superi attitude. Smooth. Kyllä. Au! Sieltä tuli juuri tuolla superi Herculatean mua. Ja toi on varmiks märkä. Herculate. Oho, älkää sänkätkö mua. Mulla oli Afrikan tähti juonpelinä jään yksi pintti kalja. Jäljelle pitää pistää kylmään. Pytlö, okei. Oliks sulla ihan original Afrikan tähtiin niinku mistä ei pahtu mieltä vai onks se uusi? Hei, mäkin ostin porukoille sen puisen uuden Afrikan tähti editionin ja pelattiin jouluaattona. Mikä siinä on eriä? Siinä ei ole rosvoa enää. Tossa oli vielä rosvot, mutta sieltä oli kaikki ne herrasmiehet sieltä niinku kartata pois, siellä oli vaan enää eläimiä. Voi. Ei ollut edes seduiiniäkään enää. Voi vii. Voi moro. Hei. Moro. Kai te muistat tän leffasta, tän haamon leffasta. Käsi ylös. Ketä muistaa? Mä nostin käden. Hei. Hyvä apu muistaa. Vuosi vaihtui, mut heti ensimmäisenä yhdysvaltalainen näyttelijä Betty White on... Betty White kuoli, joo. Oh no. Se kuoli jo ennen vuoden vaihtoehto, mut joo, se kuoli jo. Niin, kummiskin. Kuoli 99. Rip Betty White. Betty White oli niitä kuolemattomia. Sen ei pidä kuolla ikinä. Niin, voi saatana. Venäjä hyökkää Ukrainaa kohta. No niin, sit ollaankin. No niin. Jätetään jutun Betty White. Pena, täällä ei saanut puhua politiikasta. No jee. Puhutaanko politiikki ihan sama? Mä käyn vessan kautta, niin yrittäkää pitää asia siveellisenä. Virittäkää ihmisiä. Mä. Pena, mitä mieltä lähtee Sanna Marinista ja... Oh boy, okei. Mä pitän muuten koko Discordin sittenkin. Erika. Okei, okay. Alkaa Erika yhdessä. Se on mitä mä uskallan jättää teidät tekemään. Okei. Mun mielestä tää oli hyvä, että Kappes ryhtyi tekemään popcornia ja sitten pomahti. Okei. Tää kuvastaa hyvin Sanna Marinin hommaa. Okei. Mulle muuta. Okei, mä en sanoa, että jatkaa ton linjan, mutta jätä se Sanna Marin pois. Jätkää kaikki poliittinen pois siitä. Mä käyn vessassa, viirittäkää kansaa. Mike off. Mike on. Hei, Venä, sä voit nyt mainostaa sun taloprojektia, kun se on Instagramissa, eikö se niin oo? Mulla on mikki pois, mä kuulen kaiken mitä sanotte, mut... Mulla on mikki pois nyt sen aikaa, mut mä kuulen kaiken mitä sanotte, että tyypit hei. Come on, mä luotan teihin. Mike off. Mulla oli tällaisen taloprojektit Instagram-tilin sitä varten, niin... Mä kyllä kysyin, että miksi mut tähän halusin luoda, niin... Kyllä. Se on nimellä
melkoinen urakka, kaikki yhteen Instagramilla löytyy. Jos kiinnostaa seurata, niin tervetuloa. Sitä seuraamaan, niin pääsee näkemään Someron kaunista maaseutua. Pääsee näkemään, ja... kyllä, ja näkee kuinka persistää kaikki hometalot purkamaan tai noin ja muuta, niin ei muuta kuin tervetuloa vaan seuraamaan. Niin. Nyt tuli vaan... No, voisi sitä tämän päivästä tota, maitotilahuoneen tota, noin purkua laittaa tuosta noin, niin näkee millaista se on välillä tota, noin, tällainen purkaminen. Eikö se Tonin ehdotus sytyttää palaamaan ollut ihan hyvä? Niin, no sekin olisi juu, mutta... jos olisi ennalta suunnittelematon, niin se menisi helpommin, mutta jos se on suunniteltu poltto, niin sit se on vähän vaikeampi. Toi, niin. Tai voi käydä pikku vahinko uutena vuotena, se on mitä mä ehdottaisin, mutta... joo. Niin, se on se yksi vaihtoehto, en suosittele, en pakota ketään, odota vain tätä tilannetta, että se tapahtuisi. Pojat, pojat, dead air, keskustelkaa jotain, mä oon pieltä vessassa. Dead air, jatkakaa. Mic off. Mitä hakee lisää viintä. Valitettavasti ei ole Hannibalia tällä kertaa, niin kuin sen pitäisi olla. Suosittelen Alkosta, Alin hylly. Hannibal, 7,99 tällä hetkellä. Ennen oli 5 euroa. Vähän on noussut hinnat, mutta... hyvä känniviini. Mic on. Ennen kuin menette Aapon suosikulta vaan alkoon, niin tekää kyykkyjä ensin kotona. Tekää kyykkyjä ensin kotona. Joo, se on niinku tosi alhaalla, et... Mic on. Jos et oo hetkeen tehneet, niin suosittelen. Löytyykö chatista Tekken pelaajia? Niin, mä oon back. Mä vähän tuut huutelin välistä, mutta olen nyt back. Otetaan chatti ylöspäin. Mike, ai niitä kuulette. Mä en muista, että kuulette näin. Mut joo, te kuulette näin. Olisiko vielä Mario 3 loppuun taustalla? Joo, tehdään se loppu, tehdään se ja loppu. Sitten kun mennään herkut läpi, niin pelataan vielä Mariokin. Come on, let's go. Siellä on Kalle Tekken 3, King Combo Grabber vielä muun. Insta, joo, siellä on... Jo, menkää followaan, mä en muista nimeä enää, mutta mä muistan uudestaan ja... käy vaikka... Niin, sun pitää linkittää se chattiin. Me chattiin linkittää, niin jenki menee... Jengi menee kattoo sun taloprojektiin. Niin. Me kalavamme takinen vessa, en mene superi. Kävin tsekkaan mun FMAB näkyy jossain Netflixissä, mutta ei enää jaksoja yömmää. Tekken 3 King Combo Grapple on vielä muistissa, okei. Okay. Street... Mut joo, se, jos Street Fighter pelaajia on, niin täällä on tosiaan... Kalle kans. Moni. Mä joskus on streamissä käynyt tarve, kun mä vähän testailtiin mun arcade-laitetta, niin... Se on toi on se tyyppi, kenenkaan mä testailtiin sitä. Ai, missä mun ohjaan on? Kinkelaille löytyy kyllä arvostusta. Ei oo helppo hahmo. Ja mikä? King. Ei oo helppo hahmo. Vettä kas vessa, saatana! Tosi miehet pelaa kyllä Armor King, se on kiva tosi. Tosin pelaa sitä hamo. Kalle, millä mä pelasin, mä en puhu sen nimeä. Se on aina hamo, mitä on ikin koettanut, enkä mä en susta koeta muita hamoja. Mitä sä käytit? Asukaa. Mä en muista. Se oli se joku tyttö. Siis se... Joo. En mä sen nimeä muista. Se vaan näytti tarpeeksi hauskalta. Se näytti tarpeeksi meimiltä.
Niin se oli syy, mihin mä valitsin sen. Monta sataa tuntia meni hukkaan sun spämmin, jumalallisen spämmin edessä. Jep. Ei voin. Jep. Oh, mä kuolin, ups. Hei! Ei vielä, ups. Joku tuttu hyvin... No siis, niin. Se oli se... Se oli just se. Kalle, auta mua. Omalla tavallaan se oli ihan hyvin, koska se on varmaan geneerisen hahmo siinä pelissä ulkonäöltään. Se on semmonen... Oliko se semmonen puputyttö vai kissytyttö? Japanilainen se... koulutyttö se. Joo. Eiku hei, sä pelisit Lucky Glowita. Lucky Glowi, joo, niin Lucky Glowi, just se, just se. Se striimaaja, ehkä se on noniin. Sopiva. Joo niin, sopiva. Hello streamer. Just se. Kiinno kyl turri, niinpä oka. Emme meillä turreille pelaa. Oho, mä kuvailin. No kun mä luulin, että sen kuvailin, mä katsoin väärän helapalkkiin. Älä pilkkaa mua, no bully. Laki oli geneeri japana idoli, niin. Mutta on se parempi vaihtoehto kuin joku turri. Rupia näistä Lucky Glowin mun main T7, okei. Okay. Mulla on joku, mä en oo pelon muita, mä valitsin sen. Mä en ois kokeillu muita hamoja. Uusi voi samat kentät, niinpä superi. Miks toi pelaa samoja kenttiä, joka vuosi? Kyllä mieleen tulisin Kingsin reisiliasten rusentamaksi. Okei. Anyway! Mitä sä ootte muuta puhua? Läpu, niin. Hop, toi tekee damagea vielä kun tippuessa. Se pitää aina muistaa. Pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa! Oh boy. Mulla onks se piilis? No, ei se mene. Lää, ou, jutut. 2:20. Minkä herkuiselokuvan hahmon reisiliänsä rusentavaksi haluaisitte? Toi luuranko on yksi aika kova vaihtoehto. Kato kun se juoksee. Se on pakko olla vaan reisiläksi. Mut nyt se katos vaan maailmasta. Cool. Ei kyllä se on se Minotauri. Minotauri. Siis mieti, sillä on kahet. Niinku kahet eri rajat. Niin totta kai se Minotauri. Se on ainut oikee niinku vastaus tohon kysymykseen. Herculade! Ihan miten hiljais tuli ton jälkeen. No, okei, nyt pitää tappaa läpäkoi. Herkkuliimaa.
pa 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 pa. En kuullut Pennan vastaan Superin kyssäriin. Siis tää reisillisyys. Sorry, mä keskityin ihan muuhun. Sorry, anteeksi. Pena, vastaa jo! Saatana! No. Mikä oli kyssäri? Siis, minkä Herkules-elokuvan hahmon reisilihasten rusentamaksi haluaisitte? No, Herkuleksen. Se on voimakas kyllä, se on voimakas kyllä. Niin. Mun oma vastaus on tosiaan se Minotauri, tai siis Centauri, koska silloin kuitenkin useammat eri parit niitä. Mutta Herkules varmasti voimakkain kyllä. Mut mistä kukin tykkää? Spikkeli täällä on shirryä nautitaan ja myös skumppoja myös olutta. Saatana, kuoka jo, hei. Joo, kohta oli tunti vuotta 2020. Eikö se ollut hurjaa tähän mennessä? Ollaan päästy herkkyisellä mun neloskenttään jopa jo. Hurja vuosi ollut. Au. Oho, mä kuolin. Mulla tuli Game Over, mulla lisätä tuolla päissä. Oho. Näköjään tuli. Kohta tuntia kala vasta äsken, niinpä ooka. Kun en taa tyyli pelattu läpi tähän mennessä. Ja paitsi viime vuonna ei menty lävitte. Viime vuonna ei päästy lävitte. Mä nyt tarvitsen kyllä passwordia, mutta... Mä kyllä sain jotain passwordia jo, mutta... Muistaako tää peli sen mukaan, miten se on kerätty? Ei näköjään. Mut tää on paras ruutu. No mä tulin moikkaan, Megara. Mitä kun sanot... No, superi, käypä salasanat. Jos viitit. That's right. Mä haluan kuulla Megara. Megara juttele mua. Look, juuri, I'm getting a little tired here, so can we move this along? Itse sä edes kuule. Pistää hetkeks... Hetkeks musiikit. Pois opsista. Miks vitus opsi ruutu? Tuolla. Ja mennä optionseihin. Koska Buderma, sä tiedät tän parhaan biisin. Sä tiedät se. Ei tää, sä tiedät se, että tää. Kuuntele. Kyllä. Sä tiedät. Kyllä mä tiedän. You know what's up. Mä tiedän, mitä tapahtuu. Say hi. Ei sitä muuttele mikin. Mike off. You don't think I have better things to do than turning vases? Kalava siellä fiilistelee. Liian sensuellia tälle lapsiyleisölle. Frescoes dry faster. Mitä Maijalt kysyy ne videosta, missä kalavan ääni kuuluu täysillä. That's right, it's time to play Vases of Fortune. Look, I'm getting a little tired here, so could we move this along? Kauhe passiivis-aggressiivinen nainen. Juuri sellainen, mistä miehet tykkää.
Anytime, Atlas. You don't think I have better things to do than turning faces? Mike on. Anteeksi. Faster. Se oli hyvä biisi. Käydään saattaa musiikin pois päältä ja katsotaan toi testaa toimiston superin koodi. Ja eihän tää taas mikään harmonen koodi, koska muistakin viime vuonna oli jotain tämmöistä keissiä. Että se koodi oli väärän moodin. Kladdon näytitte. So, you got a password with you, you just stopping by to say hi. Ah. Mitäs tää vaan loppuilta tätä? Kuunnelkaa. So, you got a password with you, you just stopping by to say hi. Cool. Hi. Hi. Okei, meikä rahaa hoputa. Coin. Tarjoatko mulle se drinki vai et? Kalava baarissa. Okei. Coin. Tää autoilla musiikki. Pena, nyt se lävilautainen pöytään. Lähtikö se jo? Tarvitsin coin. Onks tää gladiator? Kalaita helvet yhteen. Ei kun, aivan niin joo, kalaita helvet yhteen. Niin joo, nyt mä tajun. Eli, joo. Tämä. Eli, coin. Ja, soldier. Onks tästä? Eli... You know, you really need to get a better password. Personally, I wouldn't want to be caught dead in the Valley of the Hydra. But hey, it's your call. Meg! Kaverit kuin Megiks. Mikko, it's your call. Okei, okay, tää... maistu. Tää menis Hydraan suoraan, mut se on fine. Se on melkein parempi vaihtaa uudestaan me ottaa äskeis kenttää. Nyt päästään joskus tää peli läpikin, koska tää on mennyt jo pitempään kuin vois voidun luulla. Kuule syy... Anteeksi. Muten ensiksi. Mic off. Herkuleid! Hei, se biisi! Täällä just oli se Pokemon biisi taustalla. Bileet päällä. Mulla oli bileet puuttu. Paitsi se video, eiks vaan ookki? Noin. No niin, tänne. Etsi olisi edes päässyt läpi. Parempi mennä. Joo, parempi joo. Mä olin ihan vitu eksynyt siellä äsken. Mut siis edelläkään, mä en tähän mennessä. Mä en ole kestänyt peli yhtään. Mä oon oikeesti vahakonut nappeita viimeisen tunnin. Ookalat on mulle salasana aijaa. Ookalat on väärä salasana vaan siis. Mä en pitänyt superi pitänyt syyllistä äsken toi joo. Superi ajattelin mennä oikeeseen bossiin, mut nyt kun mä tiedän, että ookalat on salasana, niin nyt mä tiedän, että voi kamoa hei. Voi vähän syyllistä, että hei, nyt meni iku väärin. Kuinka tai shotti kuolemasta? Hello! Hello! Mä en kuollu vielä. No, mä kuolin äsken.
Nyt tänne pääset. Hercules! Hercules! Yksi syy, miksi mun piti alun perin päällä Nemoa, oli se, että tää filtteri, mikä on täällä päällä, tämähän tosiaan menee musiikin mukaan. Ja mulla on täällä taas näin yksi biisi, mikä on tää Pokemon biisi. Mut jos olisi Nemo ollut taustalla, niin mä olin voinut pistää sen jokaisen kenttään sen Nemon oman biisin. Olisin voinut Herkuleskin laittaa, mutta en mä olisi laittanut. Nemon mä olisin voinut laittaa, kun ne löytyy koneet jostain ehkä. No niin, osus nyt. Tää on vaikea kuin yleensä. Noin. No joo, mä yritän. Miksi toi pelaa samaa Hydraa uudestaan? Niin saatana, niin miksi? Lopeta jo niiden päiden katkuminen. Mulla särkee jo nyt kännissä pää, niin voin kuvitella kun herään. Ota vettä paljon, ota vettä, koska siis se on ihan puhtaasti ihan nestehukkaa, mistä krapula johtuu, niin juo nyt muutamalla sen vettä, spikäli. Ai, sen mulla ei usuntu krapula, nyt mä voin puhua, koska täällä on tätissä paikalla syy, miksi mä vesin pikkujoulun tänä vuonna. On toi yksi henkilö täällä Discordissa, koska meillä oli hänen pikkujoulunsa. Hänen polttarit. Joo. Mä en pääs pikkujouluun, koska meillä oli hänen polttarit. Se on mitä yritän sanoa. Mulla oli silloin pahin krapula, mitä mulla ikinä ollut. Ja niinku se oli hieno. Mä en melkein ikinä voi krapulaa, mutta herra jehtas. Niitten polttareiden jälkeen. Mä en tiedä. Se oli vitu outoa. Outo tilanne. Mä oli kyllä säädekki kävi. Mä en vaan niinku fyysisesti voinut tehdä mitään. Mutta tosiaan. Sun takia se kalva kämpillä, niin. Tosiaan tuolla, joo. Nyt te voitte riidä keskenään. Tosiaan tosiaan penan polttarat juhlittiin silloin. Yllätyspolttarit. Penan no, mitään aavistustakaan. Joo, siis pena ei todellakaan tiennyt. Niin piti olla salaisuus kaikille myös niinku. Siis kaikille. Pena oli kukaan ei tiennyt. Ja Snakeri, hyvää uutta vuotta myös sinulle. Mitä kuuluu? Tervetuloa. En voi uskoa, että käydään krapulaa. Niin, mä yleensä en pore sitä. Silloin. Silloin mä porin niinku monen vuoden krapulat. Iceberg, de Vito! Vaikka 60%. Hiljaa! Heps.
Koppi. Mut hei, ollaan se champ. Kärsi pystyy keskittyä vaan chattiin, ei se... Mä en rakuttu, kun streamillä peliä. Mä oon vaan kun nappee vaan. Mut jälleen kerran, se on melkein kaikki. Hei, tää on paras. Mä voidaan katsoa ne kutskereet, koska ne filterit on päällä. Yleensä mä ollaan pelattu Herkulasta, mä en oo katsonut näitä. Nyt voidaan katsoa. Nyt pitää olla sankareita. Nyt. Katso ihmepoikaa. Huh. Ja Medusa. Kaikkien lempikotat leffasta. Kaikki muistaa sen elävästi. Kyllä. Se oli siinä about sekunnin siinä leffassa. Oh, wow, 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 se oli viskupullon kaatu, mutta toi tyhjä, ei hätä. Hei, peli alkoi jo. Mut siis siistintä tässä bossissa on se, että ne on niinku nauhoittanut ihan uniikkia niinku äänirepluja tällä. Mitä ei ole leffa, koska suuri osa näissä jutuissa, mitä tässä pelissä sanotaan, on leffasta suoraan. Mut tässä kentässä ne on nauhoittanut omia reploja Herkulekselle. Nyt jolla sit... Ei kaatunut. Tai kaatu aikaisemmin, mutta ei nyt, ei. Niin, toi. Toikin on uniikki refliikki. Pelillä. Katso kallaa. Oh, mä kuolin, hups. Shotti. Mennään hetki, mä haen shotin, mulla ei shotin, mä haen shotin, okei, okay, fine. Jeez, viirittäkää kansaa taas, Aapo ja muut. Hemmetti. Tää on sun vika, sä käsin, mä haen shotin. Mä luulen, että se oli sun lähellä siitä. No ei, mä join shotin aikoin sitten, mä oon tää keittiön, mulla on laakuton mikki, mä kuulen edelleen teidän jutut, mutta... Ah, mikäs täällä on? Mintu Cookies and Cream. On mulla tekilläkin, mut siitä mä en vitiä voida kyllä. Se on nyt pitää vastata haasteeseen. Shhh, hei, teidän piti pitää kansaa, mä pistän mutelita nyt. Oli perä, kerro sit jotain seikkailuasi tähän väliin. Ja mitä seikkailuja? Kerro from America. No siitä on jo vuosia aikaa, kun sä kävit Amerikassa. On sit vuosia aikaa. No, on tämmönen maailmanmatkaaja. Olis se nyt ja... Mehän... Ensin laskeuduttiin Los Angelesiin ja siitä lähdettiin ihan niinku... muihin miehiin ja tonne... Mikäs se oli toi... Oliko se joku Belfordi tai joku niin... paikkakunta, niin sit kun kysyttiin seuraava paikka, kun mentiin RPMP-paikkaan yöseksi, niin... kysyttiin, joo, mä otin taas Belfordin syötä, niin sit oli, et... Mitä vittua te ootte siellä yötä? Siellä on ihan punaniska porukka, että... ei se mitään, se oli ihan hyvä paikka, se oli yötä olla, että on turvallinen näin, niin ei siinä. Näin. Täällä on semmonen valkoista alue, niin on turvallista, eikö niin? Niin, kyllä. Niin. No niin! Hei! Se sit, kun Kalifornia meni sinne ylöspäin, niin kohti tuota Kanadan rajaa kohti, niin ei siinä, se oli oikein mukavaa siinä RPMP-paikkoa suosittelen lämpimästi, niin ne oli oikein mukavia paikkoja olla yötä. Ihmiset oli kohtilaita ja näin, niin oikein mukavaa. Jos otin vettäkin, onko itse asiassa hyvä idea, mutta... mutta tää nyt ei ollut vettä, mutta ehkä mä hän vesilaitin tän jälkeen. Ah.
Ei kuulu mic off. Ah, ehkä mä en ollutkaan. En usko kauan ottaa shottia. Niin, otin jo. Mutta kello chatti ylöspäin. Katos poikaa. Ehkä näyttää leffasta leikata repliikkejä, jallu shottia, onneksi on shottilasi vierellä. Hemmetti. Ei kyllä mäkään. En usko kauan muuta olla, en usko kauan ottaa shottia. Otin pikkeli. Se voi olla. Tää oli minttusotti. Okei, ne videomyysit pääsi nukkumaan siisti aikaan mennä läpi. Ai jaa, okei. Mä en tiedä tosta aikarajoituksesta, voi vittu. Mulla on muuten menty jo läpi, mutta mä en tiedä aikarajoituksesta. Oh well. Master of stalling. Jep. Kato, tää on ad revenue. Kato, kun mä dumpataan YouTubeen myöhemmin, mä saan dumpattua. Niin. Mä pistän mainoksiin väliin enemmän. Okei, okay, continue. Kaikki menee kivasti, jep. Ei se mennä liikaa. Toikin repliikki. Se on uniikki pelille. Pakko saada tän YouTubeen. Niin me vaan. Tää on maksimoida ad revenue. Pien me aletaan nähdä kalavaa sitten kaikissa valtamedian jutuissa niin kun näitä lakkoa ja muita herbalismia. Niin. Kalava siellä. Juottaa hauskin kotivideot ohjelmaa. Jep. Kun hankkii niin paljon rahaa ja mainetta. Jep. YouTube-videoillaan. Kyllä. Hei. Aava. Tiedätkö sä, mikä on mun suosituin YouTube-body? No? Soft Porn Adventure. Tiedätkö sä, minkä takia? No? Hakusana. Softporn. Aivan. Koska pelasin Softporn Adventuren kerran. Mikä on tekstiseikkailupeli. Mikä on käytännössä Läri ykkönen, mutta se tekstiseikkailulla. Siinä ei mitään pornoa. Mutta kun se pelin nimi on Soft... Siinä pelissä on sana Softporn. Se on mun suosittu video. Oletko miettinyt pistäväsi sitä myös Pornhubiin? Oh, mä kuolin. Voi sinnekin laittaa joo. Mut se on, kakkosena on toi, toi Game Boy Garfield. Se on outoa itse asiassa. Se on siis, Saperi pelas jotain karvispeliä. Ja mä tiesin, että on olemassa tämmönen kauhu-Garfield-peli. Mikä perustuu Game Boy estetiikkaan niinku graafisesti. Ja mä pelän sen. Se on toistuvasta video. Ykkösenä on kuitenkin softporn. Mut paras on se, että se ei hakusana softporn, se tuo paljon katsojen joo. Mutta yksi mikä tuo kans katsojen on peihonporno leffa, mikä pyöri on YouTubessa. Et se on niinku, jos katsoit tämän videon, niin tätä... Niin saatat tykätä tässäkin, joo. Niin. Ja siellä on se mun vitun softporn adventure video. Siellä on joku pari tuhat katsoja kertaa. Ei huono. Mitä softcore pornoa YouTubessa? Siellä on. Hei. Mikä sen? Se on joku dildo seikkailu. Joku semmonen. Ootas hetki. Onko se niitä, mitä silloin näytettiin TV5 joskus puolivien jälkeen? Oh, hell yeah. Mennään hetki. Ensin tuli se softcore-leffa, ja sen jälkeen tuli Fruga Ulle. Mennään hetki. Se ruotsalainen seksiohjelma. Mutta ajassa taaksepäin, kun pieni Kalle katsoi jostain. Nelonen ei näkynyt oikein kunnolla. Hei, nelosen porno torstai. Törky torstai, anteeksi. Törky torstai. Tai sit isänpäivä IMTV.
Mennäkää, mä haan sen. Galle, mulla on ihan sama ongelma, että meilläkin ei se nelonen näkynyt, että kun Digimoni halus äänittää, niin Miko... Mun piti äänittää se. Apuja. Mä oon sit tiedäksänyt, hyvää ottavuutta. Okei, mennään analytics. Täällä on, joo okei, Kimbo Garfield mennyt ohitte. Sillä on yli tuhat katsojakertaa Kimbo Garfieldin. Kakkosena on Larry ennen Larryä, Softball Adventure. Ja Reachissä... täällä on tosiaan Dildo Heaven. Dildo Heaven leffa. Sen niinku se ehdottaa ihmisiä katsomaan Softball Adventurea. Dildo Heaven. Ja mä oon katsonut sen leffa. Tai mä en oo koko leffaa. Mut mä katsoin leffasta ne parhaat pätkät, mikä löytyy niin, sun pitää nyt siirtyä Just Chatting-osioon ja pistää. Ei tarvi. Me mennään kohta Herkuleksen takas. mut se ei oo paras asias. Siis tämän lisäksi täällä on muitakin leffoja. Täällä on In Search of Perfect 10 Inch. Jep. Ja Paror vai Laitor. Mä en tiedä mitä nuo leffat on, mä oletan on poroleffoja. Ja sit Die Hard Dracula. En tiedä mikä se on. Mä oletan poroleffoja. Mut joo. Anyway. Dildo Heaven. 98% niinkun trafikista mun YouTube-kanavalle on Dildo Heavenistä ja mä oon ylpeä siitä. Anyway. Mä siis jakson tosiaan. Hyvää uutta vuotta. Uhu. Nyt pausi pois. Ei. Nyt pausi pois. Au. Oho. Au. Oh boy. Rittimästi kun puhuttiin Garfieldista, niin tuli vaan mieleen, where could my pipe go? Where is my pipe? Okei. Okay. Now where could my pipe be? Mä haluun pistää tonnekin taustalle sen videon pyörimään. Se on... Okei. Okay. Paras YouTube-video. Mä en voi laittaa sitä pyörimään, koska se on se viimeinen video, mikä ne laittais. Kalle tietää, mitä puhuu. Mutta... Mä voin laittaa sen. Where is my pipe? Videon. Se itse asiassa oli mun taustalla kerran. Oli Backlog Marathon Suomi-striimeissä. Pelasin Garfield-karttia. Ja mä pistin sen videon taasella pyörimään. Kukaan ei kommentoinut siitä. Kukaan ei kommentoinut sitä videosta. Mut se pyöri taustalla koko ajan. Kaikki oli liian hybridisoituneet. Background wall shape. First panel. Mä pistin... Oho, Naked Attraction. Tervetuloa Naked Attraction Suomi-ohjelmaan. Nostetaan sermejä ylöspäin, kiitos. Näyttää hyvältä. Erittäin hyvältä. Voiko sen oikean löytää vain ulkomuodon perusteella? Ihana tommonen ujo hymy. Joo, tää on mainos. Sitten, että kuka lähtee tätä treffeille? Ja hän tässä osaa päättää. Täten. Hei, Ooka. Ei tarve passwordia vielä. Naked Attraction Suomi. Uusi kausi. Vain Discovery Plus -palvelussa. Halutaan Garf-video. Okei. Okay. Mä pistän tuon taustalle. Mä pistän sinne En alkaa hetki. Browser. Add existing. Read new. Ei, kun se on window. Window capture. Piereisin technical difficulties. Venäkkää. Sala tulee kohta yhtä paha kuin Rich W. Campbell, kun se pelaa Final Fantasyn päätarinan läpi.
No niin. Vittu kun vaihdettiin te näette, mutta... Näin avaat oven! Kymmenen eri videoja ja äänisorssia samaan aikaan pyörimässä. Let's go! Ei, mä haluan, että kuulette tän äänen. Mä tekaan, mitä te näette. Okei, te näette ton. Okei, hyvä. Okei, mä pitää full screenille. Mä en oo kuule myös sen. Mennään kaavista muutelle. Okei, mä kuulen ne. Okei. Mä pistän tän pyörimään. Ei, mä haluan, että se kuuluu herkkuisen ohella. Toi pois. Tuntuu, että mä onnistuin sidetrackkäämään tän kauniin pelistriimin Garfield-paskaan. Kalle! Sä et tiedä kuinka niinku... Tää on erittäin niinku on brand. Tän... Sä et tiedä kuin on... Kun mä laitan lössiin, niin... Sä et ymmärrä kuin on brand tää on. Mitä se pelaa pisti sinne? Vai kuulteli? Sain. Wonderman Team Song. Wonderman. Kun me lähdetään pelaamaan Gold Rushin Age of Empiresissa. Niin. Näin kultani sain. Anteeksi Sampo, mitä helvettiä te teette mun päämajassa kullan ääressä? Aapo aina kohteleisesti kysyy, että voisitteko ystävällisesti poistua tästä alueelta? Niin. Sitten. Jaha, ne, ei sitten. Mikäs tämä... Telkkar Samu. Mikäs tämä linna tästä kultakaivoksen vieressä on? Ei mitään, on. Älä välitä. Ei me hyökätä. Sitten tyryy! Kultari vain! Jos sä ei kultaa on, niin mä tarviin sen. Mä tiedän, okay. Että se tarvii. Kyllä mä ymmärrän, sä pärjät ihan puulla ilhalla. Sä pärjät ihan hyvin puulla. Kyllä te pärjätte, te voitte tehdä niitä keihäsmiehiä loputtomiin. Oh! Pääsikö siellä peli läpi? Ei peli, eikä peli mennä nyt, mutta näetkö mikä taustalla? Peli on menetetty. Oi. Opisin tän eri ikkunan. Mennään itse peliin. Now where could my pipe be? Garfield? Okei. Okay. Tilanne on vakava. Tilanne on vakava. Oka, en kato hointia tallentaa. Ihan tarjotuksella en katso. Pekon solle, okei, mä katson koodin kohta. Tässä oli mikä on vesissä. Puhat piirrytkää taas ihmisiä. Mäkin käyn tupakalla ja vessassa ja haen lisää viintä. Eli Pena ja Kalle, viirrytkää ihmisiä. Entäs mä haluun? Sun on pakko. Ei oo vaihtoehtoja, mä voin bännää sut meidän Discordista. Sun pitää viirtää ihmisiä, sun pitää olla erittäin viirtävä nyt. Kalle, muista, sä et oo vieläkään lössinyt. Jäsen, entis palaisin. Tää voi auttaa se asiaa. Sä voit vaikuttaa neuvon. Lähti joku mainos pyörimään uusi. Ota sen pois. Eikö se oo tuo karke? Never mind. I saw a comic strip. A 3-panel comic strip that, though simple as it seemed, changed my being, changed who I am, made me who I am, enlightened me. The strip, Garfield. The comic strip was new, no more than maybe a month and a half since inception, since coming into existence.
existence. And there it was before me in print. I saw it, a comic strip. What was it called? Garfield. The story here is of a man, a plain man. He is John, but he is more than that. I will get to this later. But first, let us just say he is John, a plain man. And then there is a cat, Garfield. This is the nature of the world here. When I see the world, the politics, the future, the satellites in space, and the people who put them there, you can look at everything as a man and a cat. Two beings in harmony and at war. So the strip I saw about this man, John, and the cat, Garfield, you see. Yes. It is about everything. This little comic is, not so little anymore. So yes, when I was 18, I saw this comic. And it hit me all at once. Its power. I clipped it, and every day I looked at it, I said, okay, let me look at this here. What is this doing to me? Why is this so powerful? John Arbuckle, he sits here, legs crossed, comfortable in his home, and he reads his newspaper. What is it? Kyllä. It is something he needs. Katsotaan. But it is not there. And then he looks up, slightly caught up, and thinks. His newspaper in his lap now. Ei, me käyty kokeilahallilla ja sitten vähän. Now where could my pipe be? Markun pihalla oli paljon ja sitten no, no, niin käytiin ääni. Because I was a young man. I'm older now. And I still don't have the secrets, the answers. So this question still rings true. John looks up and he thinks. Now what could my pipe be? Kiitos. Ei mitään, ei mitään, mutta piti ihan. It's almost like divine intervention. Suddenly, it is there, and it overpowers you. A cat is smoking a pipe. It is a man's pipe. It's John's pipe. It's a cat. This cat, Garfield, is smoking the pipe. Me käytiin kyllä kesällä jo kattoo from afar and from someplace near, but not clear. Near, but not clear. Siellä pidettäis häät, the man calls out. Sitten tuli toi taloprojekti ja noin. He's shocked. Garfield! Sitten, no, he shouts. Mennään vaan, kumminkin on oltu niin pitkään yhdessä, mennään vaan naimisiin nyt vaan maistelantissa, katsotaan sit. Pidetään just joku hääseremonia. Let us examine this myöhemmin tota noin tuo kirkossa ja sit juhlat tota noin, niin kunhan se. And when I first came across this siis se on ihan sama tota noin, mut kysymysmuoto vaan, et haluatko edelleen rakastaa tää henkilöä, bla bla bla, niin se on ihan niinku muuten sama, mutta kysymysmuoto vaan, niin. The comic strip section fell out from somewhere in the middle, landed on the kitchen floor. I picked up the paper pages and saw up somewhere near the top of this strip. No Mikko, tuliko nyt viihdytettyä ihmiseen? No niin, hyvä. Hyvä. Tää oli ihan masentavaa, tällaista vakavaa. Ei, toi just, toi just. Mitä kannattaa elämästä? Toi just kontenttia. Toi kontenttia, mitä mä. Älkää menkö. Hankikaa vakuutus. Okei, vakuutus hankikaa. Kuolee. Niin sä saat toisen perinnön ja näin. Are you entertained? No niin, hyvä. Mä valitsin oikein viisot teitä. Hankikaa vakuutukset ja menkää naimisiin, mut kattokaa toinen joku kuolee edes siinä prosessissa. Mut anyway, Herkules! Avainsana keskinäinen vakuutus. Se mä voin sanoa tähän. Noniin, nyt ei Mikko. Mikko saa jatkaa. Herkules, kiitos. Hää? Okei, otetaan Garfield pois nyt hetkessä, koska mä en näe peli. Mä en näe pelikuva enää. Mulla on liikaa filtreitä täällä. Okei, nyt mä näen Merusa just. Okei, anyway! Videopelejä, jee. Oh boy. Sitten mä yks näitä peliä, siellä on liikaa filtreitä. Mut jatkaa tee vaan. Hampaat pesty, chop kalava. Ohka, missä äsken täällä oli keskustelu päällä, sä missä kaiken? Miten mulla on semmonen tunne, että tästä pomosta ei päästä enää eteenpäin? Ei päästäkään. Ei se mitään, se sopii teemään, koska mä en viime vuodenkaan pysty täällä lävitte.
Silloin mä olin liian... Tää oikeesti vaikuttaa aika hankalalta. Ei tää edes oikeesti oo. Hardeltaan vitun vaikee. Au. Mä tiedän, kun mä striimasin kerran, kun mä sain ekailla Hardilla. Niin yks... Tää meni speedrunna ja tuli naureskelemaan tänne mun striimiin. Et miten sä tätä pärjää? Tää kerran pelaa Hardilla. Se tyyppi oli ikinä pelannut Hardilla. Se olisi meidän ruotsalainen muija. En missä mitään tarjoaa, okei. Oma kuoli, hups. Olkaahan se seuraava ketään salasana, koska tässä ei tule mitään. Ei vaan, kyllä mä tämän läpi meidän reisit. 5 hours later. Oh boy. Entä? Skrakan pois, eikä sitä kasuimma. Here's looking at you, Medusa. Kivenetään. Mä oon strippaamaan. You can leave the hat on. Another TK. Okei. He tuli salasalma, mä kotevän kerran nyt kun Jemen tuloa. Oh boy. Polla on nolla. Polla on nolla. Niinku te heittää tänne asti. No mä menen tuolla salasalla sit anyway. Oh boy. Pegasus Soldier Center. So, Megara. Hei. Moi. Pojat, alkaa mukana vähän. Moikka, Megara. Okei, Pegasus. Soldier. Tää varma. Center. Ehkä. Whoa, looks like we have ourselves a true hero on our hands. Congratulations. Okay, we've got a little something special planned for you now. No, Megara, that's it. Hetkinen. Tää on alkuruutu. Okei, okay, tänne tää kaikki kutsu. Lapsia! Maassa! Tämä on loistavaa! Ihme poika! Herkules! Kaksi poikaa Ansassa. Lapsia, Ansassa. Phil, tämä on loistavaa! Okei. Mä pelkään kodinnon paikkoja! Mulla on tästä... Kredisit! Okaa! Fucking... Dude! Ei! Se meni kredit sen jästi. Toi meni vähän liikaa. Joo. Mennään kai hetki. Mulla on tästä äskeisestä kohtauksesta. Hmm.
Ai voi. Eikö se ihan hyvä idea? Ei läpi on mennä enää menossa. Joo, voidaan mennä nukkuun. Mä näytän vielä ton. Lapsi ansi se klipin. Niinko mä nyt ops toimii. Sammutan pleikkarin. No signal. Jaha, sit se on Kingdom Heartsia. No voidaan vaikka... Ei voidaan, koska mulla on väärä konsoli kiinni. Se on se, se on se Antsy. Ei se, että se on paskin peli ikinä. Kaatu, horotta. Ei oo totta. Tai... Totta. Kaatu, rotta. Vitu, mä pysytän musiikkiin. tuolta. Okei. Okay. Laitsitpa tuolta. Hetkinen. Filterit pois päältä. Sieltä. Ääntä jopa. Moi. Ja paniikki! Kela! Minä palvelukseen! Oh yeah! Ha! Voitin! Ei päästä ylös! Wow. Voitin taas! Ihme poika! Täällä! Herkules! Luojan kiitos! Mikä hätänä? Kaupungin laidalla kaksi pikkupoikaa leikkivät solassa! Kivivyöry! Kauhea kivivyöry! He ovat ansassa! Lapsia! Ansassa? Phil, tää on hienoa! Sä taidat digata tämmöstä vai? Tule! Ei kukaan sano ei Gastonille. Kyllä. Ivattu, hylätty, julkisesti nolattu. No Gaston! Ja sitä en kestä. Tää oli ekstra, mut aivan. Miksi? Ei se auta. Tiedätkö mikä se oli? Sinäkö? Et olutta ehkä? Miksi? Mikä siellä oli? Nolattu. Telkkarissa. Julkisesti sano ei Gastonille. Näin on. Ivattu, no. Hylätty. Lapsia. Ansessa? Tää on hienoa! Sä taidat digata tämmöstä vai? Tule! Ei kukaan sano ei kasta. Tuo, no vittu, oli pysäyttää. Hylätty, julkis... Digata tämmöstä vai? Tule! Ei kukaan sano ei... Siellä. Siellä on Tailspin. Joka glitsos aina... Siellä oli kyllä. Se glitsos aina vikakenttään. Ja kukaan ei sano ei. Se oli se vitsi. Niin. On se glitsos aina vikakenttään ja jumiin. Muistan kyllä tilaa. Mä pelasin vikakenttään oikeesti varoin 10 kertaa. Ennen kuin se pääsee vittää. Anyway, hei, tytöt ja pojat. Hyvää uutta vuotta. Eiköhän täällä ollut uuden vuoden.